Tänään on siis tarkoitus vähän kusettaa. Onko meillä nyt semmonen tilanne, että sä aloitat tänään? Nähtävästi, mut pakotettiin tähän. Jaha! Kaksi faktaa, yksi valhe. Ensimmäinen fakta pätee näin. Olen tehnyt 140 000 euroa bitcoin-sijoituksilla. Toisena, mä oon lentänyt helikopterilla tunnin. Mä oon kahville. Kolmantena, mä oon ostanut varaston 500 euroa, jonka arvo oli 11 000 euroa. Hei, mahtavaa. Oikein paljon tervetuloa uuden luukun pariin. Tänään tehdään tuttu konsepti, kuka kusettaa parhaiten. Ja ollaan tehty tätä nyt 3 jaksoa ja tämä on tämän joulukalenterin ensimmäinen jakso. Meillä on tänään vieraana HP ja Jarppi. Moro. Kiitos. Tämä oli aika haastava, kun tuossa oikein rupesi miettimään nimenomaan siltä kantilta, että onko mitään tarinaa, mitä HP ei tietäisi. No, niin. Että vaikka siis ei olisi ollut itse mukana, niin kyllähän niistä on puhuttu. Niin, mutta esimerkiksi jos mä sanoisin, että olen kusettanut koiraa, niin mitä sä siihen sanoit? Jos toi on sun anti tänään, HP. Niin. Hävettää kutsua sua ystäväksi. Huomenna taas mennään uuden luukun parissa. Tykkää tästä videosta ja tilaa kanavaa ja ota vaikka nämä kaksi kalkkista Instagramissa alkuun haltuun, niin päästään eteenpäin. Hyvin sä oot keksinyt, koska niistä siis kaksi on totta. Kaksi on totta ja yksi näistä väärä. Paljon niitä bitcoineja on? Mm. Kyllä nyt pikkusen reilu pari on. Oliko tää se kauppahinta vai onko se arvo, mikä niillä on nyt? Arvo, mikä niillä on nyt. Koska sä hankit ne? Koska? Niin. 2014. Mut mä oon myynyt sen pari kertaa sitä ennen silloin, kun ne nousi. 4 tonnis mä ekan kerran myin ja 8 tonnis uudestaan. Ja sittenhän se bounce sinne 20 000. Mä ostin sitä ennen niitä takas. Niin ennen kuin se nousi korkealle. Niin. Kyllä mä niitä ostin, myin ja vaihdoin ja varastin sitä. Joo, joo. Varastit? Keneltä? Kenenkä taskusta niitä voi varastaa? Mut helikopteri, mistä mihin sä lensit? Helsingistä Loviisaan. Okei, koska tää oli? 2 vuotta takaperin. Lensitkö itse? En todellakaan. Kävit kahvilla? Kävin kahvilla. Ja se oli ainut syy, minkä takia sä menit sinne? No en mä siitä tiedä, mutta kävin kahvilla. Liittyykö tähän joku toinen osapuoli, minkä takia sä lensit sinne kahville? No ei varsinaisesti, mutta kyllä siinä oli muitakin mukana. Oliko siellä yleisöä paikan päällä? Ei. Se koko reissu kesti tunnin? Suurin piirtein. Ehkä 45 minuuttia. Millä sä tulit takaisin? Taksilla. Kovasen tilataksilla. Oliko Kovasen taksissa karaokevehkeä? Ei ollut. Tää on joku teidän juttu ihan varmasti. Vittu bilepussit. Joo, te meni olla bilepussilla pelkästään. Minkä kahvin sä joit? Se oli ihan perus ABC-kahvi. Menit ABClle kahville? Tarkalleenhan me lennettiin se ABCn pihaa. Tää varasto. 500 ja sen varaston arvo oli 11 000. Pautti ja rallaa. No, mistä sä ostit sen varaston? Huutokaupasta. Se oli Pelikan varasto tai Pelikan storake. Mm. Mikä oli sen varaston niin kuin se arvokkain esine? Siellä oli käsittämän paljon tuommoisen kosmetologiyrityksen avaamattomia pakkauksia. Huulipunaa, kynsilakkaa, harjoja. Harjat, ne on kyllä, ne on isos huudas. Sulla varsinkin. Onko sulla yhtään niitä harjoja enää? Kyllähän niitä löytyy. Mitä muuta siellä oli kuin sitä kosmetiikkaa? Siellä oli pari Ikean hyllyä, jotain kämäsiä vaatteita. Se ei ollut mikään valtava varasto, se oli ehkä 4 neliötä. Oliko toi ensimmäinen varasto? Minkä te siis huusitte? Oli. Eka varasto? Eka varasto. Ootko sä huutanut sen jälkeen? Oon. Yksin vai kavereitten kanssa? Kavereitten kanssa. Mitäs niissä on käynyt? Vituiks mennyt. Hei, tää on 140 tonnia bitcoineja, niin sanoit, että sä oot ostanut ja myynyt niitä jo aikaisemmin. Koska sä meinaat pistää nää lihoiksi? En mä ajatellut. Eli se on sun eläkekassa? Mahdollisesti. Kuka sen helikopterikyytin maksoi? Se oli ilmainen kyyti. Onko olemassa? Tai sanotaan, että tällä meidän alalla niin annetaan sitä markkinointia vastineeksi. Niin tavallaan ilmainen kyyti. Raha ei vaihtanut omistajaa. Kaikki on ollut aika spesifi selittely. On. Sä oot tullut hyvin valmistautuneen. No mä oon kerran käynyt siellä possessa, mun piti olla jotenkin sananvalmis. Niin oma hantsi on se, että toi helikopteri, se on kyllä niin uskottava, että siinä on se puoli, että onko se liian uskottava. Varastohuutokauppakin, se on aika perus. Bitcoini, no sitäkin te kyllä harrastatte, mutta se on moderni. Se on moderni, mutta just sen takia, niin se mua eniten tässä niin kuin kysymysmerkki. mä sanoisin, että joo. Se helikopteritarina, se on joku näkyvyyttä vastaan, joku yhteistyö ollut, teillä on ollut isompi porukka ja te olette laskeutuneet ABC:n pihalle, koska siihen pystyy laskeutumaan. Niin se on totta. Sitten mä toivoisin todella, että tämä bitcoinitarina olisi totta, niin kuin sun eläkesuunnitelman kannalta. Mä valitettavasti joudun kyseenalaistamaan sen. Mä oon sitä mieltä, että se ei pidä paikkansa. Eli helikopteri ja varasto on totta ja bitcoini. Mä oon itse asiassa aika samoilla linjoilla kuin Jarppi. Tiedät hyvin sen bitcoinin arvoa ja sanot, että sä oot niitä pari ostanut ja sitten 140 tonnia tullut sieltä. Ja mä teen nyt sellaisen homman, että mä vaihdan, koska mä uskon myös sen helikopterin. Bitcoini, niin kuin sä sanoit, että se on tulevaisuusjuttu, niin sä haluat sanoa sen tässä kohtaa,
koska se on niin hieno onnistuminen sulle. Se varastohomma, se on liian helppo ollakseen totta. Varasto ostaminen ei ole totta, helikopteri on totta ja bitcoin on totta. Alright. Ota kaksi totta alle. Faktahan on se, että se helikopteriajelu on pitänyt paikkansa ja se on just mennyt näin, että se on ollut tämmönen yhteistyökeissi, me ollaan lennetty sinne ja... Mä olin messissä! Tää meidän varastohuutokauppa, siitähän on tehty YouTuben video. Mä olin messissä! Meidän kanavalle. Ja sekin on valitettavasti on totta. Me oltiin jäljillä, mutta mä oon luottanut intuitioon. Ja tämä Bitcoin-keissi, niin valitettavasti se on valetta. Järpille irtoaa tästä pisteen. Mutta niin kuin mä sanoin, mä olisin toivonut, että se on totta. Niin kuin. Siis toi oli itse asiassa aika hyvä peruste, kun sä sanoit, että oli niin tarkka se summa. Mutta se nyt taas johtuu siitä, niin kuin sä sanoit, että me ollaan aika sille päivittäin päivitellään ja katellaan. Niin meillä on niin kuin se hinta on tiedossa. No niin, mutta anyway. All right, pistettiin Järpille avattu. Pongoja. Eli voitinko mä nyt Bitcoineja? Katsotaan tästä takapäällä sitten. Miten kauan te olette muuten tuntenut toisenne? 30 vuotta. No jos mä nyt lähtisin miettimään, että 30 vuoden päästä ja sit me lähdettäis tekemään tää, niin kyllä me nyt tuntuu, että kaikesta tietäis kaiken. Teillä on varmaan vähän sama homma. Jaha, no niin, saanko mä kertoa mun väitteen? Mä haluun kuulla. Tää on itse asiassa tää on tosi vaikea, koska mua naurattaa kattoja ja Jarppia pelkästään, kun rupeen kertoa näitä väitteitä. Väitteeni ovat. Menin kouluruokalaan pukeutuneena vain leoparditangoihin. Toinen väittämä on, juoksin itseni putkaan. Ja kolmas väittämä on, pieksin tenava tähden. Tässä kävi nyt justiin niin kuin mä pelkäsin. Mikä koulu, mikä vuosi? En tiedä, mutta Turussa oleva koulu. Mikä ikänä sä olit siellä? Alle 30. Oliko, kävitkö itse sitä koulua? Juoksin muuten vaan. En käynyt kyseistä koulua. Onko tää ollut jonkun TV:n tai vastaavan joku kuva? Ei. Ei ole mikään kuvausjuttu ollut, mutta menin siis syömään. Mikä? Alakoulu? Oli joo. Okei, aika rankkaa. Mitä löytyykö sun valokuvaajan nimi suojeluspoliisin? Minkä takia sä teit tämän? Se oli niinku mun mielestä hauska idea. Alakoulu, hauska idea. Leoparditangat. Mua kiinnostaa toi putkahomma eniten. Sä oot juossut suoraan putkaan. Ei vaan juoksu itsensä putkaan. Niin, mä juoksin itseni putkaan, eli en juossut suoraan putkaan, mutta juoksin ja sen seurauksena. Tapahtuuko tää suoraan sen kouluvierailun jälkeen? Mistä sä juoksit? Mä juoksin niin kuin siis vain autojen yli. Okei. Okay. Mä juoksin siis niin kuin auton niin kuin konepeltikatto perä loota, konepeltikatto perä loota ja niin edespäin. Eli auton yli. Kuka tää tenavatähti on, jonka sä pieksit? Matias Sassali. Miksi sä pieksit sen? No koska mä halusin voittaa. Missä sä halusit voittaa sen? Pelissä. Missä pelissä? Jalkapallossa. Eli hävisitkö sä ja sit sä pieksit sen? Eikö mä voitin hänet. Niin, eli pieksit sen. Ei, niin. Mä en oo koskaan siis lyönyt ketään. En mäkään. No. Niin joo, en mäkään. Koska tää tapahtui? 91. Koska sä oot syntynyt? 98. Eli tää on tapahtunut 7 vuotta ennen kuin sä oot syntynyt. Mä olin voipurkis silloin. Joo, joo. Mitä autoja ne oli? En muista. Minkä värisi? Ei mitään hajua. No, onko fiiliksiä? No heitä sä nyt ensin. Kyllä mun hantsi on se, mä nyt sanon kyllä suoraan, että mä en usko siihen, että sä oot mennyt koulun ruokalaan. Niissä. Leoparditangoissa. Toi autojen yli hyppäly, ymmärrän, nuori, tyhmä, tekee ehkä sen. Mitäs Jarpi? Joo, siis tää tenavatähden piekseminen, se on ollut joku laskureissu. Varmaan tenavatähteen törmännyt siellä ja oot sen piessä. Kyllä mä niinku sen mä uskon. Mm. Silti väitän, että niin tollaset leoparditangat jalas. Kyse on rakkaalta ystävältä. Tulee aika luonnostansa. Siellä ei kuitenkaan oltu alasti. Niin mä väitän, että se on myös totta. Ja tää auton yli hyppiminen, koska mä olisin uskonut, että sä oot hyppinyt autojen yli, mutta kun mä en muista ikinä, että sä olisit sanonut, että sä oot ollut putkassa. No, aloitetaan totuuksista. Totta on se, että mä oon mennyt koulun ruokalaan leoparditangat jalassa. Se mitä te ette tietenkään kysynyt, niin tää tapahtui siis tällaisessa opiskelijabileissä. No niin tietenkin. Majoittumassa koulussa ja siellä oli siis paikalla vain ja ainoastaan täysi-ikäisiä ihmisiä siinä aamupalalle, kun koulun lattialta herättiin. Valhe on se, että olisin juossut itseni putkaan. Yes! Ei ottanut toisia pisteitä. Ai. Selvisin täpärästi sarvikuonon hyökkäykseltä, myin käytetyn auton moninkertaisella voitolla. Olen pitänyt meksikolaista sammakkoa suussani. Missä tämä sarvikuonon hyökkäys tapahtui? Nepalissa. Miksi olit Nepalissa? Jukan kanssa osallistuttiin tällaiseen Operaatio Maa-nimiseen TV-ohjelmaan. Missä se sarvikuono siis niinku
tehtiin sellainen jokiristeily ja sitten me tietysti rantauduttiin johonkin kohtaan ja se oli siis ihan villiä viidakkoa. Ja melkein saman tien kun se sitä sanoi, niin sieltä rasahti jo niin mettäs, että tuolla se on. Siinä ei mennyt sekuntia, kun mä hyökkäsin puun taakse. Niin, että sä puun taakse väistit sitä? Minä menin suoraan puun taakse. Niin Jukka okay, meni? No Jukka oli varmaan toisen puun takana, mutta ei kyllä jäänyt siitä. Kummalle puolelle polkuun sä hyppäsit siihen puun taakse? Vasemmalle puolelle. Vasemmalle puolelle. Meksikolainen sammakko. Se tarkoittaa meksikolainen sammakko. No se oli Meksikon maaperällä, niin mä oletin, että se on niin, meksikolainen. Miksi sä otit sen suun? Me kuvattiin siellä Meksikossa tällaisia väliklippejä sinne. Mä olin prinsessana joen törmällä ja sammakon tarvinnut vaan suudella, mutta mä työnsin sen koko sammakon suuhun. Miltä se maistui? Ei se yllättävää, kyllä ei se oikein maistunut miltä. Ja sit se käytetty auto, mikä auto se oli? Se oli Audi. Ja myit sen isolla voitolla. No siis yli 20 kertaa sain sen mitä. Oho, mihin hintaan sä ostit sen? No se ei ollut. No se ei ollut paljon. Nepalissa te olette ollut. Jarppi itse asiassa lähti just sinne sen talon räjäytyksen jälkeen. Sylki on murtuneena. Mitä vittu tää jätkä ei oo tehnyt? Mutta sen mä uskon, että kun sä oot ollut molemmilla reissuilla, kun taatusti prinsessa asu päällä. Vai ihan pihalla. Mä oon kanssa aika pihalla tällä hetkellä. Se audio on jopa sellainen, että sen mä uskon, kun se on moninkertainen. Joo. Muutaman jutun tiedän. Siltä reissulta, mutta sarvikuonoa mä en muista. Mikä on meidän lopputulos? Mihin me päädytään? Mä en tunne ystävääni niin hyvin, mutta mä sanon, että se Audi on totta. Sarvikuono ei ole totta ja se sammakko on totta. Mä kyllä sanon, että se sammakko ei pidä paikkaansa. Sulla on ollut joku muu otus siellä suussa, mutta se ei ollut sammakko. Ketä? No mut hei, otetaan asiasta selvää. Anna palaa. Ensimmäinen totuus. No siis totuus on, että olen myynyt tämän käytetyn auton. Moninkertaisella hinnalla, koska sain sen auton ilmaiseksi ja sitten myin sen parilla tonnilla, että sehän oli itse asiassa oli huikee se nousu. Toi on hullu nosto jo. Sammakko ja sarvikuono, niin niistä totta on sammakko. Yes! Mulla olisi vähän nolo, jos mä en ois tiennyt. Ois paha. Ja siellä oli tosiaan niin, että ne oli kehittänyt tällaisia, että otetaan vanhoja satuja, niin kuin, mitä sitten tuodaan tosielämään. Jukka otti punahilkan ja siellä koulutettu tällainen taistelukoira kävi sen käsivarteen kiinni. Ja Jarno oli pillipiipari, se veti pillipiipari asus huilun kanssa, kolkut lämmintä, aurinko paahtoi, sen päälle heiteltiin rottia. Yäk! Upeeta. Hyvä tarina. Oli oikeasti hyvä tarina. Oikein. Monipuolisesti. Just tää kun sä sanoit, että sulla on niinku prinsessa asu ollut, niin 1+1 kun laskee, niin kyllä se saatana sammakko on pakko olla silloin siinä. Jollain tavalla. Teikäläiselle lähtee vaan Koukus VIP-lahjakortti, eli jos et saa vielä tilannut Koukus VIP, niin käy ihmeessä ottaa haltuun. Mä otan siitä 3 kuukautta itselleni talteen ja Jarpille lähtee tänään harjoja. Yes! Yes! Sentään oikeeseen osoitteeseen. Kyllä. Ja näitä jaellaan. Toimia. Ja vaimolla yksi. Oi. Joo, tästä varastosta, minkä mä oon silloin käynyt kääntämässä. Kyllä. Ja ei mitään, hei, kameralle peukut pystyy ja hauska pätkä, mulla oli pakko saada tehdä tää. Se oli ihan pakko, mä en pystynyt millään malttaa olla sanomatta tätä juttu. Mutta tää on ollut mahtava, kiitos teille, että jaksatte tulla tänne asti. Iso kiitos oli hauskaa. Ja hyvää joulun aikaa kaikille. Huomenna uusi jakso, uudet kujet, taas 12.00 paikalle. Kiitos jätkät. Ja kusettakaa te vaan koiria. Kyllä. Sieltä se vitsillä.